Laamanen saa työnnettyä eteenpäin. Lantta. Ja nytkö rauhoittuu? Lantta, kyllä. Saa Henttosen. Henttonen, Lantta. Lantta katselee rauhassa ja Lantakin peliä on kyllä ihaltavaa seurata. Hyvin pitää viivaa Andersson, Lantta. Maalin taakse, sieltä pyörittää Vihovainen, löytää Hentto, se on loistava maali, se on loistava maali. Ja sen näki jo kaukaa, kun siihen lähti Henttonen luistelemaan, oli Vihovaiselta ihan nätti, ihan uskomattoman nätti syöttö. Ja Henttonen tekee sitten kauden kolmannen maalinsa 7. tehopisteeseen. Sapko siirtyy 1-0 johtoon, Jesper Ahlgrenin jäähyn aikana. Kyllä, siinä oikeastaan istutaan sellaisessa paikassa, että tästä näki, että nyt on tolpan juuressa tilaa ja sinnehän se itsekin olisin pistänyt tuonne. No se on nähty kyllä Höntsäjällä useita kertoja ennemmässä jäähyn arvoisesti ja sitten vuorostaan saapu käytöstämään hiokkaista. Nyt tulee hyvällä vauhdilla Mainio. Mainio kääntää oikun, on hieno maali! Sapko ei tee tänään muuta kuin hienoja maaleja ja peli on 2-0. Aivan uskomattoman kaunis maali heti perään tuon ensimmäisen maalin jälkeen. Ja nyt alkaa näyttää valoa tunnelissa siihen, että Sapkohan on tässä ihan tosissaan hakemassa ensimmäistä vierasvoittoa tälle kaudelle. Maalin tekijä Atte Karppinen, hieno maali. Ihan erinomainen syöttö täältä laidasta ja suora veto, niin oli kyllä. Melkein pistäisin urheiluruudulle viestiä, että tämä kannattaisi näyttää isommallekin yleisölle. Aivan loistava. Käyttää siinä keskellä Lämsällä. Nyt on kiekko maalin takana Forsström. Väinölä. Lähteekö Lämsän laukaus? Ei lähde vielä. Lämsä laittaa. Tuleeko ensimmäinen? Tuleeko toinen paikka? Kyllä tulee. Peli on 3-0. Peli on 3-0 ja tuota. Mitä hän tuohon nyt sanoisi? Janne. Nyt saa kyllä valmentaja Tuunanen miettiä hieman hetken aikaa, että mitä se keksitään, kun Teemu Lämsä iskee pelin 3-0 Sapkolle. Eli tosiaan Hermes Sapko 0-3. Kyllä, eikä siinä täytyy ottaa hermesväriset lasit pois omiltakin silmiltä, niin ei, tää menee ihan tilanteiden mukaan. Että Sapkolla on ollut selkeä ote pelistä tässä loppupuolella ja nyt on vielä 5-minuuttinen jäähy päälle ja siitä ensimmäinen maali ja sitä on vielä tätä erää 3-23 jäljellä, niin tämä homma. Kyllä tulee kauniisti. Kauniisti tulee taas Sapko alueelle, ihan vain. Ja nyt on Anderssonin paikka ja kyllä se painaa. Tekee ensimmäisen maalinsa Sapkon paidassa ja Eetu Andersson viime kauden seuraansa vastaan tekee kyllä sellaisella rannarilla maalin, että ei tonne enempää niin yläpesään saa. Että Eetu Andersson ja aivan likainen ranne yläpeltiin ja ottelutilanteeseen 0-4. Aivan käsittämätön peto. Minä nekin on ottanut sitten omat torjuntatilaisuudet. Nyt aukeaa Hirveksen 2-0. 6 sekuntia pelin kannalla Paula Harju syöttää! Kyllä! Sieltä tulee alivoima maali. Paula Harju syöttää. Ja sen tekee sitten Saku Kivinen tämän maalin. Ja se on tosiaan nyt tämän Tiku ja Takun parin ensimmäinen maali tälle kaudelle. Ja tosiaan Kivinen avaa sinne maalisaldonsa. Paula Harju syöttää. Ja nämähän kaverit pelasivat samassa kentässäkin monta vuotta. Ja silloin Tikuksen ja Takuksen heidät nimettiin. Niin nyt alivoimaa kentällä samaan aikaan. Ja sieltä se painaa sitten Kivinen suoraan syötästä kiekon sisään. Joo, kyllä nyt oli pelimiehen maali, että polvelta ylös. Ja ihan vain maalin taakse. Väinölä haastaa etutolpan puolelta. Sekin menee kuin appikirjan mukaan. Sitten tulee loistava takakarva limmalta. Loistava takakarva. Kivinen harhauttaa tämän taakse. Oi mikä häkki! Nelonen tekee! Ja eihän tässä ole mitään järkeä. Nämä jätkät, joista on puhuttu, että onko välttämättä käsiä niin paljon. Niin sinne karvoa kiekon pois. Säkiä tulee jättö. Ja Nikko on avannut nyt maalihanat. Se on nyt avannut maalihanat. Sitäkin keupaa vastaan. Ja taas se tekee aivan silmitön ranta. Sinne takaa yläseen ottelu lukemiin 2-4. Kyllä oli hieno suoritus taas niin kuin koko viisikolta. Aika rohkea karvaus tuossa ja kiekko pois ja sitten vaan maalia kohti ja ei muuta. Pelsu Ainussa pelasi, josta sitten tosiaan tuli viime kaudeksi Sapkoon. Ja jos sä nyt ihan väärin muista, niin about piste per ottelu paukutteli viime kaudella. Ja aivan loistava tulokaskaus ja sitten tulee aivan loistava maali. Nyt ehkä unohtuu hieman merkkaus siinä Hermekseltä takatolpilta pääsee lyömään kiekon käytännössä tyhjään rysään. Täytyy katsoa tarkemmin se keskilohko, joka sen teki. Kyllä se on Henri keskilohko, joka sen laittaa vai meneekö se jostain muusta
Kyllähän ei, se menee. Keskilohko sen tekee siinä ilmeisesti vähän potkua joku protestoi. Oliko jalalla vai mailalla, mutta maali kuitenkin. Kyllä, kyllä. Selvä maali. Ja Sapko tekee tosiaan ylivoimamaali. Se on neljässä laidan kautta. Kohti Laini on Herme saa palautettua paineen tuonne Sapkon alueelle koko ajan, mutta eivät pääse sitten sen paremmin paikkoihin, kun Lainio pääsee sitten yksi läpi. Lainio! Oho! Oho! Kun se painaa nätisti sen räpylä ylös. Ja ei mitään pienintäkään palaa Jukurille. Siinä tulee tosiaan Hermekseltä sinivimman päällä vähän huolimatonta pelaamista. Ja Matias Lainio pistää taas kerran innetin laukaukseen yläkulmaan, että mitä tuohon nyt sanoo? Ivan no käsittämätön voi... viimeistä. Ivan käsittämätön noin... viimeistä. Tänään tehdään vaan hienoja maaleja, että meinasi jo karata kiekko. Se menee johonkin. Tai se voi olla, ei nähnyt kyllä yhtään tota vetoa. Keskilohko lähtee haastamaan. Jokin puolustaa hyvin. Ei hyvänen aika, ei hyvänen aika. Ei hyvänen aika, siinä pääsee seinällä sitten aivan vapaasti laittamaan kiekon maaliin. Ja seitsemäs maali Sapkolle. Ja kuten sanoit, kun kiekko pomppi, niin ne pomppi. Ei hyvänen aika mikään. Ei hyvänen aika mikään maali. Siinä ei ole kyllä päätä eikä häntää taas tuossa punapaitojen pelaamisessa. Ja seinällä saa käytännössä kiittää ja laittaa kiekon tyhjään maaliin.